Ja nyt alkoi Midsummer Soundin kolmas päivä, eli lauantai. Mulla on Napselka täällä vieraana. Tervetuloa Kalajoelle. Kiitos paljon. Mites on toi bussimatka mennyt? Te olette Himokselta asti tullut nyt tänne Kalajoelle. Joo, siis me tossa matkan varrella yöpyttiin Vaasassa silleen, että tultiin puoleen väliin vastaan. Ja oli vähän helpompi matka sitten tänään tulla tänne näin paistattelemaan päivää. Kiva, kun täällä paistaa aurinko. Joo, tänään on todella mukava keli, että tarkenee T-paidallakin olla Suomen kesässä. Sulla tuli viime vuonna Lupan olla -biisi ja se nousi latauslistan ykköseksi. Miltä tämä tuntui? Aika uskomattomalta. Kaiken maailman listojen ykköseksi. Ja, ihan siisti homma. Ja se on varmaan sellainen kappale, joka kestää ajan hammasta. Kyllä, ja varmasti kuulemme tämän biisin tänäänkin, eikö vain? Joo, kyllä se varmaan tulee. Jees, no mites muuten juhannus on sujunut sulla? Me oltiin eilen Himoksella keikalla ja siellä oli oikeastaan nyt parhaita keikkoja tänä vuonna. Oli tosi hyvä meininki. Kivasti soitettiin ja sitten tosiaan lähdettiin matkailemaan. Että tässähän kotimaata katsellessa. Niin, mikä sen parempaa. Mites muuten sun kesää, mitä sä muuta teet kun keikkailet? Lomailen. Otetaan tässä noin. No vielä ensi viikko jonkinlaista juoksevia asioiden hoitoa ja sitten pari viikkoa ihan mökkeilyä. Sitä odotan kyllä. Onko se mökkeily se sun paras lomaviettotapa? Kyllä se vähän on silleen, että mennään mestaan, missä ei oikein, missä saa olla sitten, saa olla ihan ilman sähköjä ja mitään silleen, niin kuin, et silloin sitä vasta niinku jotenkin tuntee irrottautumansa kaikesta. Se on erittäin jees. Jees. Napsi alkaa soittaa tänään kello 12. Sä oot viimeinen artisti meillä. Miltä se tuntuu päästä Midsummer Sound -festarit lopettamaan? Kyllähän se on jotenkin erityistä tälleen niinku juhannustaikoja keskiyöllä viritellä. Hyvää keikkaa. Kiitos paljon. Kiitos.